Inanap amatum ai, aje kreemi reekko, aje trokki lee. Ja sit hei vielä ennen ruokailua jaetaan yliluonnollisuusteeman ryhmät. No kerkesit sit tunnille. Mä olin puhumassa Opolle. Ja oliks sulla jotain lupalappua sieltä? Se ehkä takkuu jo matkalla. No ei se mitään. Tuu vaan. Kiva kun pääsit tulemaan. Hei, sä voisit mennä vaikka tonne heidän kanssa istumaan. Ole hyvä. Hei, mut nythän me voitaskin lähteä syömään. Noiden. Ei. Moi, mä oon Venla ja mut lähdettiin tekemään teidän kanssa, niin mikä teidän nimessä? Mä oon Noora. Noora. Onks siellä snappia? Snappia? En mä mitään snappia käytä. Miten jos tehdään vaan ketjusähköposti? No, mulla itselläni oli päivän jälkeen, niin pääsettekö te silloin tekemään tätä jonnekin? No, mulla olisi kyllä menoa. Hyvä idea. Mitäs mentäis vaikka kirjastoon, kun mun pitäis pari kulttikirjaa lainata? No niin, jes, tehdään silleen. Please, sanokaa, että tänään oli nukettajaruokana. Mulla on järkyttävä nälkä. Sorry. Siis, mä en voi oikeesti uskoa, että se Maija-Leena päästänyt vielä sinne tunnelle. Toi on kyllä outoa. Vähän niinku se, että sä syöt meidän kanssa. Melkein kaikki on kipeänä. Noiden outouksien lisäksi tänään on tapahtunut kyllä kaikkea muuta erikoista. Kuten? Siis Janin matikan tunnilla mä kuulin, kun joku kysyi malliratkaisuja. Eihän se siihen suostu. Ja tästä me saadaan sitten tää matematiikan kaunein kaava, eli E-potenssiin I kertaa pi on yhtä kuin -1. Äijä, voisi pyytää mun numeroikaiset Janilta? Mä oon pyytämässä mitään. No, en mä itekään halua. Kaveri kuoli niin. No okei. Jani, saataisko me mallivastaukset? Totta kai mä voin laittaa ne malliratkaisut sinne. Ei noin vaan tapahdu. Siis mä kuulin, että se tappoi yhden oppilaan, joka kysyi niitä. No toi nyt on vaan urbaani legenda. Ainakin niin mä luulen. Entäs mulla on vaan päädytty johonkin ihan eri todellisuuteen? Tai sit opettajilla on vaan jotain uusia sääntöjä. En usko. Vai Venla? Moi! Lähdekö tänään kylillä mun ja Roosoika? Joo, totta kai. Jes, sovitaan myöhemmin millä linkulla mennään. Onko sun Roosakin täällä jossain? On, tuu mukaan. Okei. Te voitte ottaa noin. Oliko teillä jotain asiaa? Mulla alkaa tunti kohta. Nivala on edelleenkin tilun edellä. Oot sä nyt varma, että se lumous toimii? Siis mun latina on täydellistä ja sitä paitsi tulokset näkyy jo. Myöhästyneiden määrä on jo puolittunut. Mä huomasin saman. Kohta Tilu on taas ykkösukio. Ehkä myös hallinto vaihtuu. Mitä sä sanoit? Ehkä myös ilma vaihtuu. Toi ilmastointi ei oikein toimi. Osaamiskampukselle tulee muuten sit ilmastointi 2028. Nähdään sit illalla. Yes. Siis hitto, tää on 12.20 ruokaa. Pitää vielä vartiksi tulla takaisin. Joo, no sä oot kyllä 10 minuuttia myöhässä. Me ehdittiin jo aloittaa tekemään tätä ryhmätyötä, niin jos sä teet vaikka lähdeviittaukset. Ja me voidaan hyvin lopettaa tänään vähän aikaisemmin. Edistätte niitä töitä sit loppuun kotona. Olisiko se sit kirjastoa? Mulla oli sitä menoa. Mä pääsin tänään vessaan. Onneksi olkoon. Mä löysin vapaan vessan. Tänään tapahtuneista asioista toi varmaan oudoin, mut Kari kehu meitä liigassa. Ei toi oo mahdollista. On.
Me oltiin just juostu piiptesti. Okei, hei. Viivajuoksu meni aika hienosti. Kukaan ei pyörtynyt. Eikä siinä vielä kaikki. Meillä olisi tässä tuntia vähän vielä jäljellä, mutta mä luulen, että voitte lähteä nyt kotiin, koska mulla olisi vähän hommia vielä. Itse en oo Karen tunnella ollut, mutta Juha ja Jarmo oli tänään ystävällisiä toisilleen. Siis, eikö ne ole melkein verivihollisia? Hei, mites töiden jälkeen tänään Kiasmaa? Siellä olisi Tommo Finland näyttely. Joo, siis totta kai. Mä oon ollut siis yhdessä sen kuvassa siis mallina. Okei. Missäköhän kuvassa se on ollut mallina? Musta tuntuu, että se ei nyt ollut tämän pointti. Sit kans Hirvosko käyttäytyi tänään oudosti. Yllättyneet. Pari onoa. Joo, se oli jo toinen kerta, kun se karhu yritti meikäläisen tappaa ja... Voi että, mut hei, avataanko studiot vai? Katsotteko te käsityövideoita tänään? Niin, mikä tässä oli nyt se outo kohta? Hirvoskalla oli ehjät sukat jalassa. Ei nivelrikkokaan enää vaivaa. Jotain outoa on kyllä meneillään. Ehkä me vaan kuvitellaan tää kaikki. Eikö meillä ole muuten sama tunti? Aleksiksen YH? Istutaanko vierekkäin? Jotakin on kyllä nyt pielessä. Opiskelijoita on alkanut katoamaan. Eikö sun vehtovina pitäisi hoitaa tää? No yritetään. Jos sä itse kokeilisit, niin tietäisit, että ei ole mitenkään helppoa vetää näin iso koulu. Voisinpa kokeilla. No mitä sä sit haluut, että me tehdään? Eikö sitä vois vaan koovejata? No se vaatii kyllä todella suurta makian osaamista. Teidän pitää nyt perua tämä lumous. Okei. Huomenna mä juoksen maratonin korkokengissä. Jos sä oot kova tyyppi, sä lähet mukaan. Lähtö on hiekkaharjusta kello 6 aamulla. Joo, pahoittelut myöhästymisestä. Jatketaan niitä tehtäviä, mitä käsiteltiin viimeksi. Ihan hyvä vaan. Mulla on ihan liikaa tekemättömiä tehtäviä. Siis tuliko teillekin just Aleksikselta viesti? Joo. Eihän tänään pitäisi olla ROta. Ja eihän Aleksis ole kenenkään meidän RO. Ha, kato. Se on laittanut väärän ajan. Siis kello jos RO olisi oikeasti keskellä yötä. Mitä vittua? Kaikki tiet vie Roomaan. No niin, lopetetaan sitten tältä kelpaa. Mut eihän oikeesti tänne olla tulossa. No totta helvetissä me tullaan. Siis kelaa nyt. Tää on meidän chance selvittää, mitä täällä oikein tapahtuu. Totta, mut miksi keskellä yötä? No kysytään Aleksikselta. Tossahan se on. Jos mä nyt katon kuitenkin sen viestin vielä kerran. Sä oot kattonut sen viestin varmaan 20 kertaa. Sitä paitsi, mä tunnen, että ne on täällä. Ai Aleksis vai ne sun demonit? Just ne. Mihinköhän meidän piti mennä? Aleksis ei ainakaan kertonut meille mitään. Ottakaa, nyt mä tiedän.
infantillinen tölkki. Tästähän tulee massia. Kofeiinia, mä tarvitsen kofeiinia. Jatkakaa. Mikä toi ääni on? Se kuuluu ton oven takaa. Pahoittelut häiriöstä. Näkemiin sodenmetsät. Ihan kun me oltais jossain halvassa kauhuleffassa. Niin. Tähän tarinaan liittyy olennaisesti se, Kuka tuolla sallisuutin metelöi? salami taskussa. Ja sen jälkeen, jos sä haluat olla huomenna ekstra kova jätkä, Entä jos se ei olekaan ihminen? Entä jos joku levoton henki yrittää ottaa meihin yhteyden? Tai sit se on jotain vielä häiritsevämpää. Levoton opettaja, joka yrittää ottaa yhteyden nuoriin. ja sitten, jos sä haluat olla ekstra kova jätkä. No niin, nyt puhutaan niinku David Goggins tälle videolle ja koitetaan löytää se sisäinen fiilis tähän juttuun. Jos sä haluat olla huomenna ekstra kova jätkä, sä lähet lenkille ilman paitaa. Jos tulet ilman paitaa juoksemaan tonne pakkaseen, sä laitat sun reppuun koko Ruotsin pitkän oppimäärän ja muutaman levypainon lisää. Okei? Tälläkö se kuvaa niitä videoita? Just. Tähän tarinaan liittyy olennaisesti se, että kaikilla oli ylimääräinen salami taskussa. Mulla alkaa riittää tää nuppien tulkinta. Mihin toki Aleksis tekis tästä näin vaikeeta? On pois. Velma oota. Sinne meni. Kai meidän pitää sit jatkaa ilman sitä. Onks sä varma, että se on täällä? Totta kai! Onks toi Juha? Taiteen muusat! Minä kutsun teitä! Kloonaan itseni! Taiteen muusat! Tulkaa tänne! Kloonaan itseni! Muusat! Kai sä tiedät, mitä pitää tehdä, jos törmää metsässä karkuun. Peruuttaa hiljaa taaksepäin ennen kuin se huomaa meidät. Mun veli kuoli noin. Ella! Moi. Oikeesti anteeksi, mä myönnän, mä en pysty tähän yksin. Tää kaikki vaan alkaa olemaan ihan liikaa. Ymmärrän. Hyvä, että sä oot kuitenkin elossa vielä. Onneksi te ootte siinä. Hei, kattokaa! Kaikki tiet todella vieroomaan. Saavuitte sitten viimein paikalle. Oli pikkasen epäselvät saapumisohjeet. Ihmettelette varmaan, miksi kutsuin teidät tähän aikaan koululle. No, kieltämättä. Kuten saatatte tietää, Nivalan lukio on ohittanut Tivun kansallisessa lukiomittavissa. Missä edes on Nivala? Mikko on Nivalasta. Koulun johtokunta päätti siis korjata asian. Asetimme kouluun lumouksen, jonka tarkoitus oli tehdä koulusta täydellinen. Mutta se ei ihan onnistunut. Mihin sä meitä tarvit? Maija-Leena suositteli teitä. Olette ylivoimaisesti paras ryhmä sen kurssilla ja Noolalla on ilmeisesti kokemusta vastaavanlaisista ilmiöistä. Onks Maija-Leena mukana tässä? Johtokunta päätti, että lumous täytyy korjata. Me otetaan oikeasti täydellinen Tivu, ja vain te saatte lumouksen toimimaan oikealla tavalla.
No okei. Tulkaa. Eikö tätä yhtään epäilytä tää? No joo, mut mistä sit oikeasti on edes kyse? Mulla olisi yksi tapa selvitellä asioita. Joka on? Mitä sä teet? Luota vaan muhun. Okei. Okay. No mitä sä sit haluut, että me tehdään? Eikö sitä vois vaan koovejata? No se vaatii kyllä todella suurta magian osaamista. Teidän pitää nyt perua tämä lumous. Okei. Hui saatana! Aleksis haluaa tulla rehtoriksi. Mistä sä ton oikein keksit? Tän kirjan avulla voi katsoa menneisyyteen. Jos asia on oikeasti tolleen, mulla on yksi idea. No mitä päätitte? Me autetaan sua. Mahtavaa! Teitte oikean päätöksen. Luku 4.20, kappale 69. Tossa se on. Voitko aloittaa sen loitsun? Mä aloitan sit kun on hiljasta. Halepakuuta shimi. Netrauvetim. Nähät ustiol muut naarukoi. Ne patra sustomistra. Mitä tää tapahtuu? Mikä vitu tilupahka tää on? Se toimi. Yes! Kiitos! Tervetuloa takaisin normaaliin tiluun. Normaaliin tiluun. Mitä sä menit tekemään? Johtokunta halusi täydellisen tilun. Johtokunta? Sä halusit täydellisen tilun. Mistä sä oikein puhut? Me tiedetään teidän pyhästä kolminaisuudesta. Me myös tiedetään, että sä olit valmiina uhraamaan oppilaita, että sä pääsisit rehtoriksi. Hei, Manna! Manna tulee varmaan olemaan tosi iloinen, kun kuulee tästä. Kaikki ainakin näyttää melko normaalilta. Niin normaalilta, miltä tilu voi näyttää. No niin, tänään on sitten se teidän nettisivuryhmätöitten deadline. Ai niin, se... Ja teille ei sit ole valmista vai? No just. Se on sit mentävä tänään Stadicafeeseen tekemään se loppu. Voi hitto. Ei me olla mitään kerätty tekemään. No ei tää nyt mikään täydellinen tilu on, missä tehtävätkin tekee itteensä. Itteenne saatte syyttää vaan tällaisesta. No joo, niin kyllä saadaankin. No kai me sit mennään Stadicafeeseen. Oi voi.
Ei oo mahdollista. Ei mä en oo tekemässä tänään. Ei, haistakaa paska, mä lähden bukkikseen. Ei oikeesti! Ette tää mua voi heittää pihalle! Mikä homma? Ei, aivan mahtavaa. Otatko kahvia?